niin, syntyihän se hallitus sieltä ja pääministeri Antti Rinnekin pääsi muuttamaan tähän valtioneuvoston linnaan. Säätytalon kakkokaavella opetusministeri Li Andersson loi lausumaan, että se oli kuin ensimmäinen koulupäivä se nimityspäivä. Ja siihen voi kyllä sanoa, että ainakin se oli tämän hallituksen onnellisin ja helpoin työpäivä, koska tästä eteenpäin vääjäämättä se homma muuttuu vaikeammaksi. Oppositiota voisi ehkä neuvoa siinä, että hallitusohjelman julkaisemisen kohdalla ei vielä olisi ehkä kannattanut räksyttää ihan niin hirveästi. Ja ainakaan ei kannattaisi vastustaa sellaisia asioita, joita on itse ollut hallituksessa aikoinaan tukemassa. Ihan varmasti, pommi varmasti niitä pelipaikkoja tulee ja iskunpaikkoja myöhemminkin. Ja hallituspuolueiden kansanedustajille taas se vanha neuvo, että ei oikein voi olla täällä isolla kirkolla toista mielipidettä kuin jossain Lapin perukoilla, että kannattaa ehkä jättää hallituskumppaneiden haukkuminen ensi viikkoon ja hallitusohjelman epäilystä vaikka vasta seuraavalle viikolle. Yllätysministeri Timo Harakka sai kuulla valinnastaan työministeriksi vasta tiistai-aamuna 10:00. Ja yllätys on ehkä myös se, että tällä kertaa ja ensimmäistä kertaa elinkeinoministeriön ykkösministeri on työministeri eikä elinkeinoministeri, kuten aiemminkin. Ja tässä mielessä Harakalla on heti aika isot saappaat täytettävänään. Kävi tuossa viikolla Teollisuusliiton, tai oikeastaan Metalliliiton 120-vuotisjuhlassa. Ja siellä oli aikamoinen määrä SAK-kermaa paikalla ja semmoinen tuli kyllä mieleen, että norsu ei unohda. Siellä muistettiin aika hyvin, että Harakka viime vuosituhannen puolella oli vielä vihreiden ehdokkaana. Ja pelättiin, että nyt kun vähän raaputtaa, niin mitenkäs sitä työministeristä saadaan se vihreä esiin. Saa nähdä. Mutta hyvin on homma alkanut työllistämisen suhteen, sillä tämä hallitus on heti tehnyt sankaritekoja, nimittäin valtiosihteereitä tulee 14 ja erityisavustajia ministereille 69, joten 83 työpaikkaa on onnistuttu luomaan heti kättelyssä. Hyvä alku. Kysytään satunnaiselta ohikulkijalta, entinen kokoomusavustaja Niilo Mustonen, pidätkö määrää riittävänä? No kyllä hyvälle avustajalle aina löytyy töitä ja nyt kun on 5 puoluetta hallituksessa, niin kaikkien pitää keskustella keskenään. Meiltä on kysytty, miten tämä ruotsalaisen ekstra-ministerin titteli oikein käännetään ruotsiksi. Se onkin viisainen pulma, mutta ratkesi viime lauantaina, kun katsoin lottoarvontaa. Sehän on tietysti tilläggsministern. No, on väitetty, että keskusta pyyhki vihreitä vähän niin kuin lattia mattoa tuolla hallitusneuvotteluissa. Tästä voi olla toistakin mieltä, että kun vihreät sai sisäministerin, ulkoministerin, ympäristöministerin ja vielä ilmastoministerin paikat, jäikö muille mitään? No, muille jäi tietenkin keskusta.